jarru 100. Sikaani, vasen M ja oikein M pienelle. 2, vasen eri. Ja lyhyt oikein eri yli. Jatku oikein eri tolppa, 5. Oikein vasen helppo sisästä, 3. Lyhyt oikein eri varo, paha tumppu. 2, sikaani, oikein plus älä. Heti vasen plus paali asfaltin. 5. Oikein hidas risteys, soralle kierpaali. Nyppy oikein laita 4. Pitkä vasen loiva. 3. Oikein helppo jatkuu. Nyppy oikein M-tolppa. Ja vasen M yli tolppa. 9. Pitkä oikein eri tolppa aukeen. 5. Nyppy vasen loiva sisässä ja oikein eri lopussa yli. 4. Lyhyt vasen eri tolppa. Jatkuu 4. Vasen loiva tolppa. Jatkuu nyppy pitkä vasen loiva. 5. WRC Plus on all devices, WRC Plus all live.